Hei, nyt siis täällä studiossa on teille virittämässä tosiaan tämän tunnin, niin kuin tuossa laitetaan sanoa. Ja tosiaan se on tässä muuten itse asiassa katsomassa vielä vähän tuota PE-rumia, että onko sinne tullut mitään uutta ihmeellistä viestiä. Ilmeisen hyvä kuuluvuus on ainakin 49 metrillä ollut tänään. Saas nähdä kuinka äijän käy nyt sitten jatkossa. Täällä on RJL ainakin kirjoittanut. Hyvää juhannusta täältäkin. Vähän hämäävää, kun sekä 16.02 että 5.80 lähettää samaa ohjelmaa, mutta ei ole kuitenkaan SVR-radio. Jaa, no jopas. Ei ainakaan keskialueella pitäisi täällä kuulua mitään muuta kuin SVR. No, 670 rokkaa kovaa Sonin hiipeä 2010. Polttaa melkein kaikkia signaalilevejä ja Rainbown I Surrender tulee komiasti. Antennina Hämeenlinnassa omakotitaloisella vahvistimella höystetty 2x2 metrinen luuppi. Ja sitten rikko myös täällä raitiossa ei nyt nallataajuuksilla kuulu mitään, johtuukohan radiostasi tai antennin vahvistimesta vai onko se jotain paikallista tilaa ja äänessä? Ei kai nyt sentään. Ja no, tää on varmaankin luettu jossain välissä, koska Mr. Teelle lähti tuossa terveistä teille. Voisin lähettää siitä ei nykytäältä studiosta. 670 kuuntelusta Vaasassa alusta